Tässä kattelee noita vanhoja videoita ja on tällä viikolla kasannut tuota jenkkiauton alakertaa. Ja siihen piti tulla 2 eri moottoriosista kone, mutta eipä tullut. No niin, tässäpä on nämä tuon koneen alkuperäiset männet ja kanget. Tässä oli mun mielestä yksi mäntä semmonen, joka ei ehkä ollut edes alkuperäinen. Useampi mäntä oli noista niin halaki tuosta laajalta, oli semmosia pieniä säröjä. Ja nyt mulla on tuossa sitten likuamassa niin tuo yhden varaosakoneen. Tuo oli muistaakseni, olikohan tuo 97 vuoden kone tuo, niin siinä oli eheät kanget ja männät, niin ne on täällä likuamassa. Tuossa varsin punnittiin, että onko noissa paljon painoeroa, mutta oli ihan muutaman gramman sisällä. Kaikki oli 2,5 kiloa painaa tuommoinen. Ihan muutaman gramman sisällä oli kaikki. Mä nyt ajattelin, että nämä vanhat renkaat pois ja putsaile karstat pois näistä, liottele ja puhistan nämä. Ne menee sitten paikalleen tähän alkuperäiseen lohkoon, mikä on huonottu. Sehän lähti pois. Sen verran on terävät nuo männänrenkaan reunat, että saa näköjään jo haavankin tuonne. Tuossa lae ja tuo ylimmän renkaan välissä niin tuommoisia tosi pieniä uria, jotka on aivan täynnä karstaa. Että se laittaa vähän tätä ratiua pienemmälle, kun kuuluu niin kovalla tuolla taustalla. Sanoo kohta YouTube, kun mulla tuo Ponjovisio tuolla radiossa taustalla, että tekijäoikeusrikkomuksia on tässä videolla. Tämä on tämmöistä kierrätysosista tekemistä. Joutuu vähän soveltamaan näiden pesuhommien kanssa, kun ei ole kunnollisia pesuvehkeitä täällä, mutta jospa tässä yhden moottorin männät sais putsattua näinkin. Tää vielä lopuksi nyt kun on saanut nuo enimmät pois, niin liuotinpesuaineella ja tiskiharjalla koittaa nämä tiskata. Sais nuo männän rengasurat ainakin niin aivan puhtaaksi.
Tuossa olisi nyt puolet männistä putsattuna. Eikä näistä tule aika hyvät. Ainakin omasta mielestä tulee kyllä siihen nähden, mitä nämä oli silloin. Nämä oli ihan karstasa ja männänrengas urat ja kaikki oli. Niin. Jep, siinä oli viimeinen. Eikä näistä tullut aika siistit. Pannaanpa tämmöistä asennusrasvaa tänne. Kanget takaisin paikalle. Oho, sitähän tuli reilusti. Perhana viekö. No niin, sinne meni. No niin, nyt on esivalmisteluta tehty. Kohta jos pääsis kassailleen tuota, kun on maalattu lohkua ja kampiakselia siistitty ja paskaset vanhat männät on putsattu ja takaisin kanget paikoillaan ja kaatui vielä tuossa viimeisen männän puhistuksen aikana toki astia, missä mulla oli liuotinpesuainetta ja likuamassa männät, niin tänne tallin lattialle hirviä siivotaan, kun ne leveistä ennen nuo öljyt. No niin, vähän tämmöisiä välimietteitä. Mulla on nyt nuo männät putsattu, renkaat ei ole vielä paikallaan. Ajattelin, että alan laittaa nokka-akselin paikalle ja kampuran paikalleen. Sitten toinen tuossa mietin, kun en öljypumppua hommannut tähän. Mulla on täällä tämä hetkinen. Tämähän ei ole tämän koneen öljypumppu, kun tämä on uudemman varaosakoneen öljypumppu tämä. Mutta kun tuossa varaosalohkoneessa on männille öljyruiskut, tässä ei tässä 94 lohkossa ole. Ja mun mielestä näissä on tehokkaampi öljypumppu näissä, missä on öljyruiskut. Mä mietin, että pitäisiköhän laittaa tuo tehokkaampi öljypumppu paikalleen. Mun mielestä se pitäisi olla erilainen se pumppu. Näin mä oon ainakin sitä joskus netistä lukenut tuolta Amerikan puolen foorumeilta. Täpä etsiä se alkuperäinen pumppu, että näyttääkö se samalta. Se on jossakin täällä. Mikähän se on? Pääsenkö mä tänne? Mitä täällä on? Näettekö te? Minä en näe tuo. Eli tää on tyhjä. Onkohan tuolla jotakin? Voi olla kyllä peräkontissakin. Katsotaanpa konttia. Ei se oo kontisakkaan, kun tuollahan se on tuolla auton alla. Joo. Oho. Katsotaanpa, onko tämä saman näköinen. Ei tämä ehkä oo. Mihin nämä pantas vierekkäin? Hirveästi roskia tällä lattialla. Kyllähän tuo isompi. Tämä on se alkuperäinen pumppu. Ja tuo on tuon lohkon pumppu. 97 kohan se oli, vai mikä se olikaan. Kuitenkin siinä on nuo öljyruutat tuonne männille, niin tuohan on isompi tuo pumppu, erinäköinen. Kyllä se on, ja mä netistäkin katsoin kuvia, missä myytiin tehokkaampaa pumppua, niin siellä oli kuvat, että miten se eroaa tuosta, niin just se tuon näköinen. Pitäisiköhän mun laittaa tuo paikalleen.
sehän menee suoraan sinne paikalleen. Niin tuo. No niin, pientä edistystä. Siinäpä olisi kampura paikallaan nyt kiristettynä momenttiin. Sievästi pyörii. Sitten nokka-akseli voisi laittaa tuonne paikalle. Teki katsoa, kun oli 2 nokka-akselia mulla tuossa. Muistelen, että toista kattoa silloin kesällä, että se oli kulunut jostakin kohti, että kumpi se oikein oli noista se huonompi. No niin, tämä nyt palautuu mieleenkin tämä. Toisessa näkyykin tuota vähän, onko tuo jotakin on koneistamolla pyöritelty tuolla paikallaan, niin mitähän rasvaa tuossa oikein on. Tämä oli tämä toinen nokka semmonen, missä oli kulunut jostakin kohti vähän huonoksi tuo. Niin olikin. Tätä me ei siis laiteta tuonne, kyllä. Ihan ok oli nämä välykset, kun mittasin silloin noilla vanhoilla renkailla, niin oli jotakin 0,6 tai 0, eikö oli se enemmänkin. Oliko 0,7 vai 8 se välyys, ja se pitäisi olla tällä ylimmällä renkaalla, niin oliko se 0,26 milliä viiva 0,4, eikö 0,51, puoli milliä maksimissaan, niin se oli jotakin 0,7 tai 0,8 jopa, olisikohan ollut, mutta oli kuitenkin iso. Mä ajattelin, että se varmaan jääkin isoksi, että nuo sen verran kuluneet nuo sylinterit, mutta ne oli ne renkaat niin kulunut, että nyt kun näillä uusilla vakiokonrenkailla mittaa, niin tuossa yläpäässä sekkaat on varmaan niin kuluneen kohta, missä se mäntä käy yllällä, niin siinä oli se 0,5. Joo, 0,5 vitonen ei tainnut enää mennä. Ja sitten tuolla keskellä oliko 0,45 ja oliko 0,4 tuolla alla vai 0,4, eikö 0,45 kuitenkin, mutta on ihan toleranssissa vielä näille. Ihan ei ollut lähellekään niin paha mitä luuli. No niin, mä koitin merkata tuohon mäntään vielä tämän kassarohojen mukaan, niin tuolle näille renkaiden katkoskohille kohdat vielä, että tuo ylirengas tulee tuonne vasempaan reunaan ja vastakkaiselle puolelle sitten tuo keskimmäinen rengas ja öljyrengas sitten taas tuonne toiselle reunalle. Mä merkkaan tussilla tähän mäntään nämä renkaiden katkosten kohdat, niin helpompi pyöritellä sitten ne oikealle kohdalle. Niin
Niin mä testasin vielä nuo kiertokankien laakerit tällä vihirjellä välyysnauhalla. Mitä ne on, niin kyllähän nämäkin näyttää olevan ihan aivan kunnossa kaikki. No joo, sain tosiaan eilen kasattua alakertaa sillä, että siellä on männet ja kanget nyt on paikallaan, mutta jäi vaivaamaan tuo yksi mäntä. Mä huomasin kyllä silloin, kun pesin niitä, että yhdessä männässä oli semmonen pikkuinen jälki. Mä ajattelin, että ei se haittaa, mutta sitten alkoi mietittää se. Eilisillan kattelin sitten Jenkkien Facebook-ryhmästä kuvia siellä. Samanlaisia semmosia sulamisjäljen kuvia oli porukalla männissä. Osa oli sitä mieltä, että antaa mennä vaan, ja jotkut oli taas sitä mieltä, että ei kannata jättää. Mä alkoin miettiä, että kun mulla on 2 purkukoneen männät tuolla, että pitäisi vielä kuitenkin etsiä yksi niistä semmoinen hyvä mäntä ja käyttää pois tuolta tuo yksi muki tuolta alakerrasta. Ei jää sitten vaivaamaan. Varmaan se menisi siellä, mutta saattaa olla, että se ittiä jää sitten häiritteen mielessään. Katsotaanpa minkä näköinen se on. Elikkä tosiaan tuossa on semmonen niinku sulamisjälki tuossa. Mä luulen, että olisiko ollut huono suutin joskus. Näkyykö tuossa kuvassa? Toi kyllä aivan kauhia paha on, mutta kuitenkin tuossa reunassa on tuommoinen. Se ei tuonne männän rengas urraa, se on vaan tuossa laajassa reunassa, mutta tuonne pieni sulamisjälki. Nyt mä mietin, että pitäisiköhän vaihtaa tuo mäntä kuitenkin vielä. Mulla varmaan löytyy tuolta kuitenkin semmonen mäntäkin, jossa ei ole jälkiä, niin en tiedä. Tää tuokas tekis oikein. No nyt kun tässä on loninut nämä purkukoneiden männät läpi, niin näissä on kyllä melkein kaikissa tuossa samassa kohti jäljet. Tuommoinen pikkuinen sulamisjälki. Tässä on ainakin jäljet tuossa, just samanlaiset sulamisjäljet tuossa reunassa. On kai näitä melkein kaikissa. Jos ei ole jotakin halakiamia, niin tossakin näkyy ihan selvästi. Siinäkin on. Siinäkin on. Onhan nää vähän ja saanut lämpöä joskus. Tuossakin näyttäisi olevan. Ja tuossakin on. Melkein kaikissa on. En tiedä, onko tuo sitten niin paha juttu. No niin, tässä on 2 parasta mäntää, mitä noista 16 ylimääräisestä löytyi. Niin kyllä mä vaihan nämä vielä tuonne paikalle. Ei tarvi sitten menettää yöunia sen takia. No niin, nyt on tämä huoromäntä pois tuolta. Ei tuo kyllä pahan näköinen ole tuo jälki, mutta katsotaanpa paljonko tämä painaa. Ihan sen vuoksi vaan, että onko tuo vaihtomäntä nyt samaan painoon. 961. 961 ja sitten tästä tämä, joka on tarkoitus laittaa tilalle. 965. 4 grammaa on erua. Paljonkohan tuo painaa? Tuohan on sama 962. Gramman painavempi on tämä. Onhan se molemmissa. Tuolla on sokkapaikalla ja tässäkin on 963. No joo. Vähän tyhmä homma tallaan taas ees taas purkaa. Näitä olisi pitänyt heti tuo laittaa kunnolla. Mutta helppohan tuo nyt vielä on tuossa, kun ei ole kasassa muuta. Niin mä panakkaan paikalleen nämä kaksi eri mäntää. Niin tämä on nyt niinku semmonen todellinen roskismoottori. 3 eri koneesta tehty käytetystä osista. No nyt on männät vaihdettu, niin saa ainakin sen puolesta mielen rauhan. Pitäisi olla ehyet männät nyt kaikki.
Tuossa äsken mietin, että mullahan periaatteessa niin paljon näitä osia, että mä saisin toisen tämmöisen käytetyistä osista tehyn koneen rakennettua. Ainut, että tuo lohkohan on halaki pikkusen, mutta mä luulen, että aika moni ajaa varmasti tämmöisellä niin halakinaisella koneella. Ei ole mitenkään ihmeellistä, että nämä on halaki, niin periaatteessa saisi tehtyä semmoisen jonkunlaisen koneen näistä. Tuota mä en vieläkään oikein tiedä, että mä yksi päivä mietin öljypumpun vaihtoa, että tää on se orkkispumppu ja tuo on sitten uudemman mallin pumppu, missä on öljysuihkut männille. Tuo olisi pikkusen isompi tuottonen. Tuolta Jenkkien Facebook-keskusteluista katteli illalla, niin osa on laittanut noita tehokkaampia pumppuja. Osa taas on sitä mieltä, että ei kannattaisi tämmöiseen vanhemman mallin lohkoon, missä ei ole öljysuihkuja, niin laittaa tuota suurempi tuottoista pumppua. Että saattaa tulla vaan ongelmia, että siitä ei ole apua muuta kuin sitten jos on niin väljät laakerivälykset, että öljynpaineet valskaa, niin se voi siihen auttaa, mutta muuten ei kannattaisi laittaa. Tämmöisessä koneessa on kyllä aika leviät nuo laakerit, että en tiedä. Pitää vähän miettiä vielä, että kumman laittaa. Toinen mitä tässä mietiskelin, niin jotkuhan on laittanut niitä tukirautoja, tai semmosia, ei se nyt korsetti ole tavallaan, mutta tänne runkolaakerien pukkien väliin, että ei halakiastua, mutta mä oon sitä mieltä, että se oikea korsettihan, mikä on näissäkin siinä 400 lohkossa, niin sehän kiertää tämän koko lohkon täältä ja tukkee sitä, mutta että semmonen rauta, mikä on vaan tästä laitettu näiden pukkien väliin, niin ei se kyllä huonoa konetta niin mun mielestä pelasta. Mä en usko, että siitä on apua. Sitten mä mietin sitäkin, että tää voi olla mun vainoharhaisuutta, mutta näitähän ei ole näitä pukkien yläpinnan tasoja, mihin nuo pultit tulee, niin varmaan tarkoitettu, että ne olisi aivan samassa linjassa. Niin jos siellä on joku millisadasosien heitto näiden korkeudessa, niin periaatteessahan silloin joku saattaa jäädä kantamaan ja joku jää löysemmälle, jos se tulee se tukirauta tänne väliin, niin silloinhan välttämättä joku tämmöinen laakeripukki ei kiristy tarpeeksi kirjalle ja jonkun varassa se taas on enemmän se tukirauta ja en tiedä oliko tyhmästi selitetty, mutta en ajatellut tähän semmoista laittaa. Joku, joka on laittanut, niin on varmaan täysin eri mieltä mun kanssa. Mutta siinäpä olisi nyt taas pikkusen eteenpäin tätä. Tässä alkaa tällekin jotakin tekemään tästä pihalta. Tämä on koko talven seissyt tuossa. En ole melkein 2 kuukauteen edes käynnistänyt. Sen verran käytiin yksi päivä ovia auki, että kattovalo näytti syttyvän, mutta tuskin lähtee edes käyntiin tuosta. Oli tarkoitus hävittää tämä Volvo kokonaan, mutta tuohon se on jäänyt nyt seissoon pihalle. Tuossa yksi päivä tekoälylle sanoi, että muokkaa tuosta Volvosta semmoisen pikkuinen korotus ja vähän karkeammat renkaat. Karjapuskurille semmonen lisävalorauta tuohon keulaan, että minkä näköinen tulisi. Tämmöstä se ehdottaa. Olisi aika hienon näköinen. En tiedä, pitäisikö alkaa seuraava projekti ottaa kuitenkin tuosta Volvosta taas. No eipä siinä. Jatketaanpa taas seuraavalla kerralla.